Oikein paljon tervetuloa, lämpimästi tervetuloa tänne koulutukselliseen päivään munkin puolesta. Meillä on iso joukko ammattilaisia täällä ja käytän tässä muutaman minuutin ihan johdatellakseni teidät päivän aiheeseen, eli väkivaltaa tai seksuaaliväkivaltaa, lähisuhdeväkivaltaa tai seksuaaliväkivaltaa kohdanneen asiakkaan kohtaamiseen ja auttamiseen. Mun nimi on Martta Oktober ja työskentelen täällä kehittämispäällikkönä ja lakimiehenä täällä THL:llä. Mun vastuualueelle kuuluu nimenomaan lähisuhdeväkivallan vastaisten palvelujen ja toimintojen kehittäminen. Ja lisäksi mä oon sitten nyt vuoden alussa aloittavan Istanbulin sopimuksen toimeenpanotoimikunnan niin asiantuntijasihteerinä. Mutta ajattelin tässä päivän avauksena tai johdatuksena niin puhua muutamia sanoja asenteista ja yhteiskunnallisista arvostuksista, jotka vaikuttaa lainsäädännön ja politiikan taustalla, ja toisaalta kuinka politiikka ja lainsäädäntö vaikuttaa sit yhteiskunnallisiin asenteisiin. Se on tämmöinen niin kuin ikään kuin eräänlainen kehä tai sykli, niin kuin hyvin voidaan ymmärtää, että lait ei synny missään tyhjiössä, eikä toisaalta ne niin kuin myöskään usein ole niitä ensimmäisiä asenteiden muuttajia, vaan usein se lain muuttaminen tapahtuu pitkällisen vaikuttamistyön ja poliittisen painostustyön seurauksena vasta. Eli pelkät lait ei suinkaan niin kuin auta erinäisten asioiden kehittämiseksi, mutta niistä on kuitenkin tosi paljon apua, varsinkin tällaisessa Suomen kaltaisessa yhteiskunnassa, missä ihmiset on hyvin lainkuulijaita ja aika harva normi tai säädös päättyy ihan puhtaaksi niin kuin kuolleeksi kirjaimeksi. Eli suurin osa lainsäädännöstä kuitenkin myös päättyy sitten toimenpiteiksi ja se pannaan käytännössä myös toimeen. Suomeen on perinteisesti pidetty tasa-arvo on yhtenä mallimaana tai tämmöisenä edistysmaana, ja monessa asiassa näin voi niin kuin globaalisti ajatella olevankin, mutta samalla meillä on monia merkittäviä niin kuin omia ongelmiamme tasa-arvon kanssa, ja tuntuu, että tietyt asiat tasa-arvon niin kuin edistämisen osalta ei koskaan tule valmiiksi, että se on tämmöinen ikään kuin ikuisuusprojekti, joka vaatii ikuista työtä ja taistelua edetäkseen sekä yhdenvertaisuuden että tasa-arvon edistäminen yhteiskunnassa. Meillä näitä syrjiviä lakeja on poistettu järjestelmällisesti. Meillä on aika moderni ja edistyksellinen perustuslaki, ja meillä on kansainvälisiä sopimuksiakin pantu varsin niin kuin edistyksellisesti täytäntöön, ja meillä niin kuin kansalliset lait vastaa meidän kansainvälisten velvoitteiden edellytyksiä varsin pitkälle. Mutta samalla on hyvä ja tärkeää muistaa ja tiedostaa, että nämä muutokset yhdenvertaisuuden edistämisessä on suomalaisessa yhteiskunnassa tapahtunut varsin myöhään verrattuna esimerkiksi moneen muuhun länsimaiseen verrokkimaahan, joihin me usein haluamme itsemme identifioida ja ryhmitellä. Eli esimerkiksi nyt vaikkapa lasten fyysinen kurittaminen kiellettiin meillä lailla vasta 84 tai kriminalisoitiin vasta 84. Toisaalta raiskaus avioliitossa kriminalisoitiin vasta 94. Esimerkiksi tämä jälkimmäinen säädös on 60 vuotta Ruotsin vastaavaa säädöstä jäljessä. Eli tämä on niin kuin omalta osaltaan kuvastaa sitä tietynlaista niin kuin kulttuurihistoriallista perintöä ja kontekstia, jossa me tietyllä lailla kuitenkin ollaan irrallisia monesta niin kuin näkökulmasta siitä ehkä länsimaisesta niin kuin kärkijoukosta näissä tasa-arvoasioissa. Eli summa summarum, niin kuin lainsäädäntö ja politiikka heijastelee näitä yhteiskunnallisia arvostuksia ja päinvastoin yhteiskunnalliset asenteet muokkaa myös lainsäädäntöä ja politiikkaa. Tutkijat on todennut, että myös sukupuolittuneen väkivallan osalta, että tämä työ tuntuu joskus ottavan niin kuin joitakin merkittäviä nytkäyksiä tai askelia eteenpäin, ja sitten vastaavasti taas hetken kuluttua askelia taaksepäin. Eli se omaltakin osaltaan, ja varmaan myös monen teidän niin kuin käytännön työtä tekevien ammattilaisten työssä näkyy, että tämä työ ei koskaan sinänsä ole valmis. Se vaatii jatkuvaa edistämistä, ja se vaatii jatkuvaa taistelua näiden asioiden puolesta. On tosi tärkeää kuitenkin niin kuin tiedostaa se, että nämä yhdenvertaisuuden periaatteet ja tasa-arvoperiaatteet yhteiskunnassa ei etene itsestään, vaan että ne vaatii myös lainsäädäntötyössä jatkuvaa edistämistä. Ja tämän asennekasvatuksen ja ihmisoikeuskasvatuksen tarve on merkittävä. Moni teistä ja jatkuva. Moni teistä varmaan huomasi marraskuussa tämän komission tutkimuksen siitä, kuinka Euroopan maissa ikään kuin pidetään hyväksyttävänä tietyissä tilanteissa toisen ihmisen niin kuin raiskaamista tai seksuaalista yhdyntää ilman toisen ihmisen suostumusta.
Ja Suomessa tämä luku oli joka kymmenes, jossain tilanteessa pitää tätä hyväksyttävänä tai ymmärrettävänä jollain lailla. Niin kun, nämä tulokset kuvastaa sitä, miten edelleen meidän asennemaailmassa niin kun uhria syyllistetään tämän tyyppisistä teoista niin kun jossain syvällä niin kun tiedostamattomassa. Ja ei niinkään edes tiedostamattomassa, vaan nämä joka kymmenestähän kyselyyn vastanneesta 1000 suomalaisesta oli todella sanonut näin jollekin toiselle henkilölle, joka tätä oli puhelimessa häneltä kysynyt. Eli se ei ole vaan semmoinen tiedostamaton asenne, vaan jopa semmoinen, joka voidaan sanoa ääneen. Mutta nämä rakenteet muuttuu hitaasti, mutta niitä voidaan tosiaan tietoisilla päätöksillä muuttaa. Tässä on tämmöinen kalvo, mikä kuvastaa tätä väkivaltatyön mahdollistavia rakenteita ihan yhteiskunnalliselta tasolta, ihan yksilötasolle. Jos ajatellaan idealistisesti tai positiivisesti, niin 110 vuotta sitten pidettiin hyvin vaikeana tai mahdottomana ajatella sitä, miten naisilla olisi samat poliittiset oikeudet kuin miehillä, ja nyt se tuntuu täysin käsittämättömältä, että niin joskus on ollut. Toivottavasti näin on myös näiden asioiden kohdalta, mitä nyt muutetaan pikkuhiljaa lailla, ja 110 vuoden päästä ne tuntuu käsittämättömiltä, minkä arkisten asioiden kanssa me tällä hetkellä epätasa-arvoisten asioiden kanssa elämme. Näistä rakenteellisista muutoksista ja muuttamisesta vielä sen verran, että toi laadukas lainsäädäntö tarkoittaa siis käytännössä sitä, että lait on niin kuin hyviä silloin, kun ne on välttämättömiä, ne on selkokielisiä ja ymmärrettäviä, ja sitä niin kuin asiaa ei saataisi muulla seikalla, esimerkiksi ohjalla tai suosituksilla yhtä vahvasti muutettua tai säädettyä, niin silloin laki on paikallaan. Ja kun näitä lakeja tehdään, niin niissä on tarkoitus tehdä aina erilaista vaikutusarviointia. Se toteutuu valitettavasti hyvin kirjavasti. Useimmista laeista, noin 99% lakeja, joita eduskunta säätää, niin taloudelliset vaikutukset on arvioitu, mutta esimerkiksi tasa-arvovaikutukset arvioidaan tänä päivänä vaan noin joka kymmenennestä hallituksen esityksestä. Eli se kuvastaa sitä, että vieläkin niin kuin meidän eduskuntalaitoksesta menee jatkuvalla syötöllä iso määrä säädöksiä läpi, joista varsinaisesti niin kuin isoja merkittäviä yhteiskunnallisia vaikutuksia ei ole kaikilta osin arvioitu. Tässä on tietysti taustalla se, että se on vaikeaa ja vaativaa työtä ja on kova niin kuin kiire usein lainvalmistelijoilla, mutta että osaltaan siihen voi vaikuttaa myös poliittinen paine siellä, että kielteisiä esimerkiksi vertailutietoja, niin kuin vaihtoehtoisia tilannekuvauksia erilaisista säädöksillä ja toisaalta joitakin yhteiskunnallisia vaikutuksia, jotka saattaisi olla kielteisiä, ei edes haluta nostaa niissä säädösesityksissä esiin. Mut lisäksi nämä niin kuin väkivaltatyön tekeminen edellyttää sitä, että meillä on laadukkaan lainsäädännön lisäksi niin muita tukevia rakenteita. Niitä tarvitaan joka tasolla työyhteisöissä. Esimiehen tukea ja sen toimintakulttuurin täytyy olla sellainen, että se mahdollistaa tämän väkivaltatyön. Pitää olla riittävästi osaamista ja ammatillista koulutusta, mutta keskeinen ja tärkeä osa on toi omien asenteiden ja omien väkivaltakokemusten käsittely. Jokaisella meistä on ennakkoluuloja ja niitä on mahdollista itse työstää ja tiedostaa, jotta nämä niin kuin yhteiskunnalliset epätasa-arvoiset rakenteet tulisi esiin, niin niitä täytyy niin kuin tietoisesti omassa käytännön elämässä ja toiminnassa jatkuvasti harkita ja pohtia. Ja se alkaa usein siitä, että tiedostaa oman aseman ja oman yhteiskunnallisen, usein hyvin etuoikeutetun aseman esimerkiksi asiakkaaseen nähden, että ymmärtää sen, mistä kukin täällä niin kuin on lähtöisin ja miten sama tilanne ei ole kaikille niin kuin asiakkaille niin kuin kuitenkaan yhdenvertainen, vaan jotkut tarvitsee erityisiä toimenpiteitä päästäkseen samaan lopputulokseen. Jos olette kiinnostuneita tästä omien asenteiden tai ennakkoluulujen tutkimisesta, niin Harvardissa on kehitetty 90-luvulla semmoinen IAT-testi, eli tämmöisten implisiittisten asenteiden testi, josta voi omiakin erilaisilla niin kuin viitekehyksillä esimerkiksi sukupuoleen tai etnisyyteen tai vammaisuuteen tai lihavuuteen liittyviä asenteita käydä mittaamassa. Ja netistä voi googlettaa, se on hyvin paljastava ja sitä kautta voi saada niin kuin herättää omia ajatuksia niistä omista asenteista ja päästä niistä ikään kuin kiinni ja saada niitä niin kuin tietoisuuden kautta edistettyä ja toivottavasti myös purettua. Mut
Haluaisin myös muistuttaa monista tämmöisistä voimaannuttavista seikoista, mitä täällä Suomessa on viime vuosina mennyt eteenpäin. Eli meillä on merkittävä kansainvälinen sopimus, Istanbulin sopimus, ratifioitu vuonna 2015, ja monta kansallista hyvää lakia, jotka tukee ja mahdollistaa tätä väkivaltatyön tekemistä kunnissa ja alueilla. Ja tämän lisäksi nämä niin kuin kansainväliset sopimukset auttavat myös siltä kannalta, että ne lisäävät sitä poliittista painetta, kun Suomi raportoi näiden toteutumisesta jatkuvasti, joskin aika hitaalla syklillä, mutta kuitenkin jatkuvasti näille kansainvälisille valvontaelimille, niin esimerkiksi toissapäivänä jälleen YK:n kidutuksen vastaiselta komitealta Suomi sai suosituksia liittyen esimerkiksi lähisuhdeväkivallan vastaisten palvelujen ja seksuaaliväkivallan vastaisten palvelujen riittämättömään rahoitukseen ja siihen, että miten tiettyjä palveluketjuja meillä pitäisi tarkemmin pohtia ja olla paremmin tarjolla kaikille kansalaisille. Sen lisäksi, että lait on monelta osin menneet viime vuosina eteenpäin, niin myös se käytännön työ eri toimijoiden kesken ja yhteistyö on parantunut. Meillä on hyviä esimerkkejä toimivista yhteistyömalleista. Näissä, niin kuin monet näistä on kehitetty hankeperusteisesti, missä on aina se haaste, että kun se hanke päättyy ja se rahoitus päättyy, niin se osaaminen tuppaa joko niin kuin hetkeksi aikaa jäämään sinne, mutta kun ihmiset siirtyy toisiin tehtäviin, niin se liudentuu, kun sitä niin kuin jatkuvaa panostusta niihin rakenteisiin viemiseen ei ole. Mut hyvänä esimerkkinä haluaisin mainita tämän MARAK moniammatillisen riskinarviointikokouksen, joka meillä siis Suomessa on jo varsin etabloituneessa asemassa. Sen edistäminen hankkeilla alkoi 2010 ja hankeraha päättyi 2015, ja siitä huolimatta meillä on pikkuhiljaa, mutta kuitenkin lisääntynyt näiden MARAK-työryhmien määrä, eli ne MARAK-työryhmät, jotka ovat käynnistäneet toimintansa, ovat jatkaneet sitä, se yhteistyö on koettu hyväksi ja toimivaksi, ja siitä on todella ollut uhrille, vakavan parisuhdeväkivallan uhrille, konkreettista apua monessa tilanteessa. Eli se on semmoinen positiivinen, kannustava esimerkki siitä, että aina ei hanke pääty tai hankkeen päättyessä kaikki toiminta niin kuin ikään kuin kuole, vaan on mahdollista jatkaa sitä myös silloin, kun siitä tulee todella osa sitä rakenteellista yhteistyötä ja toimintaa. Tässä on sitten lopuksi niin kuin esimerkki tämmöisestä Etelä-Savossa kehitetystä väkivaltatyön avainhenkilömallista. Tämä kalvo ei välttämättä näy kaikille, mutta ideana tässä on siis se, että kaikilla sosiaali- ja terveydenhuollon sektoreilla on koulutettu tämmöisiä avainhenkilöitä, jotka ovat erikoistuneet lähisuhdeväkivallan ilmiöön ja tuntevat hyvin ne alueella olevat palvelut ja ovat niin kuin konsultoitavissa sillä toimialalla näissä kysymyksissä asiakastyössä. Ja tämä hanke tai tämä malli kehitettiin aikanaan Kaste-hankkeessa tuolla Itä-Suomessa, Joensuussa ja tämä sitten Etelä-Savon alueella, eli lähinnä siellä Mikkelin seudulla. Mutta tätä on seurattu ja tutkittu sitten jälkikäteen, ja tätä on pidetty erittäin hyvänä ja toimivana yhteistyömallina. Ja näin ollen me yritetään nyt sitten tässä lapsiperhepalvelujen muutoshankkeessa, joka nyt täällä THL:ssä on käynnissä, niin tätä nimenomaista toimintamallia edistää ja viedä muualle Suomeen näihin nyt kehitettäviin lapsiperheiden palvelujen, matalan kynnyksen palvelujen rakenteisiin, eli esimerkiksi perhekeskusten ympärille. Ja tässä tärkeää on, tässä on kalvo, joka kuvaa näitä eri toimijoita, jotka tässä lähisuhdeväkivaltatyössä on olennaisia. Noi vaaleet on järjestöjen tarjoamia palveluja, jotka on hyvin tässä toiminnassa myös linkitetty näiden julkisen sektorin palvelujen tueksi. Ja sitten tuolla alueella on kolme kappaletta noita MARAK-työryhmiä, jonne ne kaikkein vakavimmat ja ikään kuin kinkkisimmät, monialaisimmat tapaukset pystytään ohjaamaan. Ja tummansinisellä on sitten nämä julkiset palveluntarjoajat merkitty. Ja lopuksi tästä kuullaan varsinaisen asiantuntijan puheenvuoro myöhemmin vielä, mutta tämän väkivaltatyön tueksi on tärkeää muistaa myös se oman jaksamisen ja sen työntekijöiden jaksamisen tuki. Tässä on oman lyhyen ammatillisen kokemukseni ja oman näkemykseni perusteella niin kuin tietynlainen muistilista siitä, mitkä ovat ne keskeisimmät edellytykset lähisuhdeväkivallan vastaiselle työlle käytännössä. Eli täytyy olla sitä koulutusta. Tätä edellyttää myös meidän lainsäädäntö ja kansainväliset sopimukset, että meidän ammattilaisia, jotka joutuu työssään näitä asiakkaita kohtaamaan ja pääsee heitä auttamaan, niin heillä täytyy olla riittävä erityiskoulutus. Sen lisäksi tälle työlle täytyy olla esimiehen ja johdon tuki. Sitä ei kukaan pysty yksin eikä jaksa yksin siellä ruohonjuuritasolla omin voimin puuhastella, eli se vaatii todella sen rakenteellisen systemaattisen tuen
Lisäksi täytyy olla näitä hyväksi todettuja, havaittuja, tutkittuja toimintamalleja ja työvälineitä, mitä voidaan käyttää, jotta ne vaikeat, hahmottomat, monialaiset ongelmat, niin usein ameebabaiset sellaiset niin kuin haastavat tilanteet pystytään pilkkomaan ja purkamaan osiin ja uhria tai tekijää tai väkivaltaa kokenutta lasta auttamaan. Ja lopuksi sitten tarvitaan monella ammattilaisella tätä jo onkin, eli työnohjausta, mutta myös riittävässä määrin irrottautumista siitä työstä, eli lepoa ja vapaa-aikaa. Nämä siis omia havaintojani ja varsinaisen asiantuntijan kuulette sitten iltapäivällä. Mutta tässä vielä meidän nettisivut, mistä löytyy lisätietoa tästä väkivalta-ilmiöstä ja näistä THL:n suosittelemista työkaluista ja niiden käyttämisestä. Löytyy paljon tutkimustietoa ja yleistietoa ilmiöstä. Ja lisäksi sitten linkki vielä tuohon lapsiperheiden palvelujen muutosohjelmaan, joka nyt on seuraavat 2 vuotta täällä THL:ssä kovasti työn alla ja käynnissä. Ja myös tätä väkivaltatyön osaamista yritämme sinne kaikin voimin viedä sisään. Kiitokset mun puolestani ja oikein hyvää koulutus- ja kehittämispäivää kaikille.